Moi, mä oon Santeri Vartiainen, tässä on mun skuutti ja tervetuloa mun YouTube-videon pariin. Super päähän, pädit jalkaa ja sit lämpöklippeen pari. Mitä sit tapahtuu, se nähdään sit. Ekalla purkkii. Katsojat kurkkii. Kaksi glikeemiä vaan riittää silleen. Lämmittelyklipit on nyt kuvattu, kiitos Artulle kuvaamisesta. Timo oli messissä ja nyt lähdetään Nextin Gebulle vähän mahan pohjaan täytettä. Mut siitä tulee kohta lisää näytettä. No niin, kebabit tuli Artun kanssa, Timo on taas köyhä. No niin, me aletaan syömään. Kebabit safkattu! Takasin liparille tultu kattu! Mitä maistaa ne? Aika hyvää! Ostanut uusiksi! Noniin! Timo! Mansikkainen maku! Maistaa ne! Timo! Tuommoinen aika semmonen... Tiettikö... Vesimelonikarkki, semmonen tulee mieleen. Maistuu babuska kautta viis. Tripla ländätty, vituttaa ihan saatanasti. Kaikki, ainakin mun kaverit tietää, että mä oon ihan vitun paska kikipriissä. Niin oli nyt aika vitun saavutus, että mä tää ländäsin varmaan 5 kertaa perseellään poisti ja yhdessä vaiheessa 70 yritystä. Meni varmaan eniten aikaa, mihin niinku ikinä on mennyt. Ja nyt kerätään vielä yksi temppuja. Hyvä! Mä voin follaa sua ihmisestä. Oikeesti. Vittu jes. Vittu jes. Voi vittu taas minusta. Me tehtiin se. Kaikki kolme on tehty tripla kiklesi. Let's go. Vittu vihdoin. Kyllä. On se iso. Joo, täällä alkoi satamaan. Lähettiin räppärin kanssa kauppaa. No niin, bängereiden jälkeen tehosporttia. Ei tarvi huutaa sitä. Jonnikin osti. Tänni osti räppärikin. Ja sitten lähdetään sen jälkeen parkille. Täällä on vielä vähän märkää, mutta otetaan sarvista kiinni härkää. No niin, sit aletaan lisää bängää, mutta vähän takarengas on löysynä ja tanko on vinossa, niin laitetaan se kunto. No niin, kuva sekunti. No niin, nyt on No niin, nyt se on smoothie skuutti. No niin, tervetuloa Santeri Stuuttelle koulun pariin ja tänään opetetaan bartwisti. Kiitos kommentista juu. Ja bartwisti on tämän näköinen temppu. Näin. Ja se tehdään niinku, jos vippi tähän tänne suuntaan, niin bartwisti tähän samaan suuntaan. Ja se tehdään yhdellä kädellä. Tästä lähdetään viemään eka näin. Vähän niinku barsia tekisi näin. Ja sit täältä alhaalta ujutetaan. Käsi ei missään vaiheessa irto. Ja sit se otetaan takaisin. Eli tärkeetä, että samaan suuntaan ja käsi ei missään vaiheessa irto. Ja et alhaalta, jos sä teet sen tästä ylhäältä, niin sit se on untwisti. Ja se opetetaan sitten myöhemmin. Niin bartwistiä sä lähdet harjoittelemaan pyörittäjää näin. Sit kun sä tajuat, miten se tehdään näin, niin sä lähdet nostamaan sitä samaan aikaan. Ja lähdet työntämään sitä. Sä työnnät sen tonne, sen käden. Ja nostat sen toisella jalalla. Et lähde opettelemaan mitenkään tälleen.
Noi, vaan tästä lähet tälleen näin. Sit kun sä lähet itse sen tempun pariin, niin yleisiä virheitä on se, että molemmat jalat on dekillä ja sit lähet suoriutumaan. Vittu, se ei oo suoriutumista enää siinä vaiheessa. Okei, hyvä jos osaat, mutta älä edes yritä. Noniin, elikkä kun sä hyppäät, sä teet tämmösen näin. Ja sit sä ekana lähet tekemään näin. Santeri, ja sit sä lähet sieltä alhaalle. Santeri, en minäkään osaa tehdä tuota tälleen. Näin. Mä teen sen vaan näin, kato. Noin. Ja siksi se näyttää tuolta. Mitä vittua? Niin. Mitä tässä on vittua? Mutta se on paljon helpompi, jos sä lähdet tekemään sitä tälleen näin. No en mä nyt vittu tiiä. Tee mitä teet, mutta tää on mun tutorial. Noniin, eli lähdet tekemään näin. Työnnät sitä tonne sivuun, pidät koko ajan tiukasti. Sitten toistelet vaan tätä liikettä. Helppohan se on flyoutti opetella, mutta jos oot alppo, niin opettele flätillä. Pekikin tulee lainiin. Kuka hätää? Otetaan vielä. Otetaan semmonen yksi hyvä suoritus. Hei Mäki. Noin. Kommentoikaa mitä ensi videossa ja tai se löytyis skuutti, niin voi tossa niin, ottaa vähän gemoskuutta. Mutta hei, kuvahan tää. Nyt tästä me mennään miniskuutin, gemoskuutin pariin. Moi moi! Yes! Oli liian sketsiltä tää uusi. Vittu, saatte. Okei, nyt tää on toi umbrella kätskiki lännätty. Ja en tiedä jaksaako enää tähän mitään, kyynärpäät on aika paskana. Ihan vitun paskana siis. Nautin.